Osaahan mä ajaa ralliauto. Myllyrinne on haastanut mut Pelto Endurance. Jos tehtäis tästä sellainen, tietäis te niinku nykyaikainen milisi, sellainen Mad Max. Vittu mikä kiisu saatan. Tästä pitäis saada natsisika. Tää on vähän eri meininkiä kuin myllyrinteen saatana venäläisen poliisiladan. Mä niin päin vittua koko ladan. Miksi sä teette persen reikiä? No, koska silmennoina vaati niin. Oho, palaa toi auto sitten. Ai tonne, tonne. Vittu, kato joo. Nyt tulee kyllä joku kaasuta sisällekin vittu. Tässä vähän on puskenut vesiä jostain näköjään pihalla. Sammuta. Me ollaan tajuttomia, kun mä oon vartti ajettu. Mä en tiedä.